Päivää. Olen teidän oppaanne tämän pienen hetken ajan. Kerron teille ensimmäisen rokotteen keksimisestä. Tämä herra tässä on Edward Jenner, englantilainen lääkäri ja luonnontieteilijä. Hän syntyi vuonna 1749. Edward oli aina kiinnostunut isorokosta. Kerran hän kuuli erään karjatytön sanovan, ettei tämä voi saada isorokkoa, koska hänellä on ollut jo lehmärokko. Silloin hän kiinnostui myös lehmärokosta ja sen kyvystä estää muita sairauksia ja alkoi tekemään kokeita asian selvittämiseksi. Ensimmäiset tutkimuksensa Edward teki jo vuonna 1775, mutta varsinaisen rokotuskokeilunsa hän suoritti vasta 20 vuotta myöhemmin vuonna 1796. Edwardin yritys rokottaa ihmisiä ei kuitenkaan onnistunut vaikeuksitta. Arvostetut asiantuntijat vastustivat sitä, sillä se vaikutti hyödyttömältä ja vaaralliselta. Monet pelkäsivät sitä myös, koska eivät tienneet asiasta mitään. Kiitos ajastanne. Toivottavasti opitte jotain uutta. Näkemiin!